Krister tässä taas, terve. Kirjoitukset alkaa olla nyt ohi ja voi taas hetken ehkä hengähtää. Me täällä DNAlla ja Paronalla ollaan erittäin iloisia siitä, että saatiin olla osa teidän YO-kirjoituksia. Meitä kiinnostaisikin tietää, että mitkä kolme asiaa siinä meidän rekryvideolla oli sellaisia, jotka puhutteli just sua. Mitkä oli kaikkein kiinnostavimpia juttuja? Vastaa tuohon ja oot mukana kahden huikeen DNA-jopon arvonnassa, jonka muuten lupaan toimittaa henkilökohtaisesti. Mikäli haluat, voit samalla pyytää meitä olemaan yhteydessä työmahdollisuuksien osalta. Hei, pallo on nyt sulle.